TBTL 2023 on nyt täällä ja seuraavaksi me esitellään teille, että mitä kaikkea täältä meidän upealta alueelta löytyy. Jos ei olisi työt esteenä, niin Lanssonin vippi olisi se paikka, mistä meitsi ja Juhani löytyisi TBTL. Mutta nyt täältä löytyy hyvää ruokaa totta kai. Löytyy Amanda Harkimoa, löytyy viulu, piano ja ennen kaikkea hyvät bileet. Ja DPTL:hän ei olisi DPTL ilman partipilamia, joka meitä festarikansaa viihdyttää tässä sitten aina isomman lavan keikkojen välissä tässä toisella lavalla, joten enjoy! Tottahan toki! Alueelta löytyy myös kaupungin parhaimmat festarivessat. Täällä on omat pisuarit miehille, sit löytyy tätä pajamajan käytävää. Ja mitäs sä täältä teet? Hei, mulla on ujopissa. Ja toivotaan tietysti, että mitään ikävää ei satu, mutta jos sattumalta tulee haaveri, niin ensiapupiste löytyy tästä WC-tilojen vierestä. Ihminenhän selviää ilman ruokaa jopa 28 päivää, mutta ilman juotavaa, eli vettä. Ihminen ei selviä edes 3 päivän festivaaleja, vai mitä Juhani? Ja kuitenkin juomisen lisäksi täytyy myös muistaa syödä. Ja meillähän on sitä varten tätä Food Piazza, jossa on niin paljon erilaisia ravintoloja, että mä en edes muista niitä kaikki, joten tulkaa katsomaan. Food Piazza varrelta löytyvä Akatemia-talo kätkee sisäänsä Holy Six-konseptia. Täällä on erilaisia drinkkejä tarjolla turkulaisista ravintoloista. Totta kai vähän pikku näkäräistäkin löytyy. Ja koktailien lisäksi alueeltahan löytyy totta kai paljon muutakin juominkia, kuten tossa takaa oli siideriä Saaristosta, on olutta ja on kiniä ja on limoncelloa ja on kaikkea. Lopuksi totta kai tärkeä muistutus, pitäkää huolta ystävistänne, nauttikaa festareista, pitäkää hauskaa, juhlikaa ja menkää seuraa tuonne päälavalle keikkoja.